Morjesta vaan ja tervetuloa takas tänne Kuusamoon, jos oot sattunut aikaisemman videon vaikka katsomaan. Reissu nyt lähenee hyvinkin ripeästi loppua. Huomenna pitäisi lähteä kotia kohti, mikä ei ole kivaa, koska täällä on kivaa. Aamulla siis lähtö huomenna ja nyt pitäisi vielä jotain kuvia saada tästä illasta irti. Mä jo tossa yhteen paikkaan menin, minkä mä olin kattonut, että siellä olisi kivan näköistä. Mutta valitettavasti sitten olin kattonut vähän väärin sen valon laskeutumisen sinne. Eli oli tarkoitus kuvata auringonlaskua sieltä, mutta olin kattonut sen vähän väärin, niin tuli sitten kiire etsiä uusi mesta, koska mä en ollut miettinyt mitä oikein etukäteen. Mutta onneksi täällä Juuman alueella näitä hienoja lampia, järviä sijaitsee. Niin kuin tää tässä mun takana, niin täältä olisi tarkoitus nyt sit saada jonkunlainen kuva. Käydään katsoa vähän tuolta enemmältä, että miltä täällä näyttää. Upea auringonlasku. Kerkesin vielä ottaa kuvattua aika kiire, mun piti juosta tänne. Mä en tiennyt mitä täältä löytyy, että onko tää minkäänlaisia hienoja kohtia, mitä mä sommittelisin tätä maisemaa ja näin. Eli puhutaan kompositiosta. Englannin kielellä ainakin. Tuli aika kiire joo. Piti juosta ja laitoin sit äkäseen kamerakamat tohon noin. Ja aloin ottaa kuvaa. Onneksi ei täytynyt tässä tilanteessa muuta kuin ruuvata toi polarisaatiofiltteri kiinni tohon noin. Se oli aika nopea juttu hoitaa, niin ei todennut alkaa leikkiä mitenkään säätöjen kanssa, koska aurinko tosiaan oli tuolla horisontissa ihan niin kuin valmiina menemään puitten taakse ja nyt se teki niin. Tästä on maksimissaan 3 minuuttia, kun mä tästä kuvan äsken räpsäsin ja kerkesin just ottaa sen. Tosi hieno näköistä siis. En tiennyt yhtään mihin tuun ja mitä täällä on, mutta ihan onnistunut reissu varmasti. Ainakin osittain. Katsotaan, jos tästä vielä voisi saada toisen kuvan. En mene vannomaan, mutta tää riittää mulle. Jos ei enempää tuu, niin tää on ihan hyvä näin. No niin, kuvauspulkassa ei muuta kuin takaisin kotia kohti. Oli kyllä ihan magea reissu. Tää oli tämmönen vähän spontaani keissi, kun tosiaan ihan jouduin vähän niinku
varavaihtona ottaa tän. En tiedä yhtä mitä täällä oikeastaan on. Se oli vaan kun mä olin menomatkalla tuosta tiellä ajelin, niin näin tässä tän yhden parkkipaikan ja ajattelin, että on sen verran hieno järvi ja järvimaisemat, että jos niin jotain tapahtuu, niin sit voi mahdollisesti tulla tänne ja ihan hyvältä vaikutti ja kuvatkin varmaan onnistu aika kivasti. Pakko alkaa tosiaan tässä liikkua nyt mökille päin, kun alkaa tulla hämärää ja mulle ei vissiin edes ole fikkaria messissä. Mä en tiedä näettekö te kuinka hyvin tätä maisemaa, näyttääkö se sinne kuinka siistiltä, mutta on ihan älytön siis. Pinkkejä ja liiloja pilviä ja usvaa alkaa pikkuhiljaa nousta tosta. Saman tien kun aurinko laskee, alkaa selvästi kylmenemäänkin, huomaa kun näpit alkaa pikkusen jäätyä. Täällä on varmaan joku 3, 4, 5 astetta maksimissaan. Mä oon nyt täällä vähän mudassa suolla, kun toi usva näyttää niin kiehtovalta, mutta joo, ehkä mä en mene itteni hukuttaa tonne. Siis onnistunut reissu kaikin puolin. Hyvä lopetus tälle Kuusamon oleilulle. Viikkohan täällä tuli oltua. Tuli nähtyä kuinka ruska tässä kehittyy pikkuhiljaa. Tämän viikon sisään mitä tässä ollaan oltu, niin aika paljon oikeastaan on voimistunut toi ruska ja hyvä näin. Ei valitettavasti nyt pystytä jäädä tänne pidemmäksi aikaa, koska kotona velvollisuudet tosiaan odottaa. Mut joo, mä jatkan tästä tonne autolle päin, niin katsotaan mitä tulemaan pitää. No niin, tervetuloa taas tänne studion puolelle. Tällä kertaa uuteen sellaiseen, jos satuitte huomaamaan, että tausta on muuttunut. Muutettiin tosiaan uuteen asuntoon tässä. Sellainenkin projekti on ollut pitkään päällä ja löydettiin vihdoin mahtava asunto. Ja tää nyt sitten ollaan. Ehkä jatkossa joskus tuun esittelee jonkin verran kämppää, mutta ei siitä sen enempää nyt tähän hätään. Kuitenkaan ollaan siis kuitenkin jonkin aikaa tästä edetty tästä Kuusamon reissusta, eli siitä on hetki kun siellä oltiin. Palatakseni siihen reissuun voisin vähän tässä loppukaneetiksi kiteyttää koko homman, että oli aika mahtavaa tommonen syksyinen, ruskainen Lappi. Kuusamo ei ole Lappia, mutta mä miellän sen siksi aika pitkälti kuitenkin omassa mielessä, niin sehän on tommoinen syksyinen Lappi ihan mahtavan näköinen paikka olla ja elää ja ottaa kuvia. Ei tultu tosiaan ihan siinä parhaimpaan ruska-aikaan enää siellä vietettyä aikaa, että lähdettiin just vähän ennen sitä pois. Mutta viikon verran kuitenkin vähän reilu oltiin reissussa ja siinä oli ihan kivat puitteet olla ja kuvata. Nyt tämä viimeinen reissu kuvausmielessä oli ehkä hyvä esimerkki siitä, että ei kannata liikaa kiirehtiä asioita eikä kannata liian nopeasti niin kuin lähteä vaan tien päälle ottaa kamera käteen ja katsoa mitä tulee, jos niin kuin haluaa semmosia oikeasti hyviä maisemavalokuvia, missä on se asettelu, sommittelu, kaikki mietitty jollain lailla edes etukäteen. Niin kuin mä tässäkin kohtaa olin tehnyt, niin mulla oli alustava toinen paikka mielessä, mutta aina emme kaikki niin kuin suunnitelmissa ja kuten on miettinyt omassa päässään, niin sille ei oikein maahan mitään. Sitten tarvitaan näitä B-vaihtoehtoja ja tässä nyt oli sellainen, että just olin sattumalta onneksi bongannut ton paikan. Ja
se näytti ihan kivalta ja sieltä tulikin ihan ok kuvaamassa, mikä ei ihmeellinen välttämättä ollut ja sitten siinä ei ollut kauheasti aikaa, koska valo oli katoamassa pois, niin ei ollut kauheasti aikaa alkaa etsiä sitä niin kuin täydellisintä sommittelukohtaa oikeastaan sitä kuvaa varten, mutta nopeasti kuitenkin löysin siitä jonkin sortin spotin, mistä kuvata. Eli hyvä esimerkki siis siinä mielessä, että kannattaa ehkä aina, jos lähtee maisemavalokuvausreissulle, niin vähän etukäteen suunnitella, tutkia, ehkä jopa viettää siinä paikassa, missä sä kuvaat, niin jopa useita kymmeniä minuutteja, jos sulla vaan on aikaa, aikaa siinä olla ja vähän haistella sitä ilmapiiriä ja näin ja maisemaa, että ei ikinä kannata lähteä vaan suoraan sinne kameran linssi taakse heti. Eli tosiaan sanoisin nyt tässä niin kiteytettynä yhteenvetona, että hieno reissuhan tää oli. Varmasti tullaan palaamaan Kuusamoon uudestaan, koska siellä kuitenkin vietetään tosi paljon aikaa omalla mökillä. Niin tää ei varmastikaan jäänyt tähän näin. Että jos haluat jatkossa paloja Kuusamon luonnosta, niin pysypähän kanavalla ihmeessä. Katsotaan, että milloin mennään seuraavan kerran. Siitä ei ole nyt tällä hetkellä mitään tietoa. Talvella olisi tarkoitus mennä, mutta se nähdään. Jos olet tähän asti katsonut mun kanavaa, seurannut näitä videoita, niin pistä ihmeessä tykkäystä ja laita seuraukseen kanava, jos haluat edistää tämän kanavan nousua yhtään, haluat nähdä lisää maisemavalokuvauksesta asioita, tietoa. Varmasti tuun tässäkin videossa, kun puhuin niin tuosta polarisaatiolinssistä, niin tuun kertomaan paljon erilaisista niin kuin kuvausvehkeistä ja muusta ja miten niitä käytetään ja näin poispäin. Et jos haluat vaan yhtään seurata, että millaista tämä maisemavalokuvan elämä on, niin pysy ihmeessä kuulolla, laita kanava tilaukseen. Ja iso kiitos teille kaikille, että katsotte tähän mennessä, että olette kattonut, niin mä arvostan sitä kovasti. Nyt ei oikeastaan mulla ollut tässä kohtaa enempää sanottavaa, että katsotaan mitä seuraavassa videossa tapahtuu. Mulla ei ole mitään haju, miten mä aion seuraavaksi kuvata, koska nyt on kuitenkin ehkä sitä huonointa aikaa Suomessa kuvata marraskuinen ja joulukuinen tällainen harmaa lonkerosää. Mutta anyways, katsotaan seuraavalla kerralla. Siihen asti kuulemiin, moikka!